Asioita, jotka ärsyttää tytöissä. Tää on varmaan semmonen toivotuin haaste tai video, minkä mä voisin tehdä joskus. Ja aika moni on tän tehnytkin. Ja varsinkin blogeissa näitä näkee. Asioita, jotka ärsyttävät eniten pojissa ja tytöissä ja lapsissa ja koirissa ja ihmiskunnassa ja kaikkialla. Joten mun vuoroni. Ja huom, tässä on vaan muutama. Siis näitä voisi keksiä hirveän listan, mutta mä otin nyt tähän vaan silleen sopivissa määrin. Ja jos te loukkaannutte, niin ja löydätte itsenne näistä esimerkkeistä, niin ehkä teidän kannattaa muuttaa teidän elämän kautta toimintatapojanne, niin sitten ette olisi niin ärsyttäviä. Ei vaan. Tää ei ole nyt tarkoitus olla mikään yleistysvideo, tää ei todellakaan koske kaikkia ihmisiä, kaikkia tyttöjä, joten muistakaa se. Ensimmäiseksi, tytöt, jotka eka mankuu ja monkuu siitä, kun ne haluaisi uuden hiustyylin, ne haluaa näyttää vähän erilaiselta. Ne tekee jotain radikaalia, ne lyhentää niiden hiukset tai ne leikkaa siitä vähän liikaa, eli ton verran. Ja sitten ne näyttää ihan erilaiset, ne värjää vähän, tekee raitoa, jotain, ihan sama mitä. Ja sitten 2 viikkoa siitä, kun ne on tehnyt tämän muodon muutoksen, niin ne valittaa siitä, kuinka ärsyttävää on, kun ne kaipailee niiden vanhoja hiuksia. Siis siitä on mennyt oikeasti 2 viikkoa ja postailee someen ihan törkeästi linkkejä, vanhoja kuvia, niiden vanhoista kyllä, haluun nää takas, mä haluun tän tukan takas, ikävä Ja sit on 2 viikkoa, kun on oikeasti tehnyt. Miksi te teitte muutoksen hiuksiinne? Ja te olette tyytyväisiä siihen, mutta silti te kaipaatte sitä vanhaa. Mitä helvettiä? 2. Ostetaan rivi kaupalla meikkejä. Siis sulla on 300 eri kynsilakkaa, sulla on 7 eri ripsiväriä, 3 eri hiusvärit siinä jossain hyllyllä. Ja siis ostetaan vaan lisää ja lisää ja lisää. Sitten valitetaan, kun mikään ei ole hyvä näistä. Siis ei mikään, ihan oikeesti. Pakko niistä on joku olla hyvä. Miksi olisit muuten ostanut ne? Siis kynsilakat on varmaan semmonen perus ja mä tiedän syyn. Mä olen käynyt naisten kaupoilla. En kerro syytä, miksi olen käynyt. Mä oon oikeesti ostanut itselleni pikineitä. Mut siellä on aina kassan vieressä jotenkin ujutettu kivasti semmoiseen pieneen purkkiin. Tästä 2 eurolla tämmöisiä kivoja kynsilakkoja. Jotain Seppälän tai ihan sama minkä kaupan. Mutta jokainen vaateliike myy nykyään kynsilakkoja. Ne on siinä silleen kivasti vieressä. Ota 3, maksa 2. Ja sit kaikki on silleen, mä otan tosta noin ja sit niitä keräytyy. Ja sit valitetaan, kun mikään ei ole hyvä. Tätä mä en ymmärrä tytöissä. Pitäisikö teidän jättää kaiken turhan ostaminen, että te niinku löytäisitte ja käyttäisitte vaan niitä tiettyjä, jotka on oikeasti hyviä, eikä teillä ole liikaa valinnanvaraa. Se, kun neidit lähtee alennusostoksille. Te olette saanut joululahjaksi tai synttärilahjaksi just jotain kivoja vaatteita, saatte lahjakortin. Ja sitten menette sinne ja katsotte, jes, täällä on tosi hyviä alennuksia. Sitten katsotte, oh my god, mulla on yksi tommonen toppi, nyt se olisi vaan 3 euroa. Mut kun, siis, mulla on se toppi jo, mut onhan se vanhaa, siis se on vähän nukkainen ja siinä on ihan pieni reikä tuolla jossain. Mä ostan tämän 3 euron uuden topin, joka siis ihan sama kuin se vanha, ja se ostetaan, ja sitten menette kassikaupalla, kannatte jotain henkkamaukka krääsää himaan, ja olette silleen, jee, uusia vaatteita, ja sitten valitatte. Siis se on parasta, että sen jälkeen tulee se valitus. Niin, mä laitan nämä kaikki vaatteet, ei vitsi, mun pitäisi luopua noista vanhoista vaatteista, mitä mä teen niille? Mitä? Älkää ostako niitä uusia vaatteita, jos te ette saa niitä mihinkään, ja sitten ette halua luopua niistä vanhoistakaan. Ja sit mä olen sanaton, koska tää tapahtuu niin usein ja mä olen niin usein kuullut sen tapahtuman. Miksi te ostatte uusia juttuja, jos ne vanhatkin on hyviä, että ette halua luopua niistä, että ette saa niitä uusia mahtumaan mihinkään. Ja sit tulee taas tää. Liikaa valinnanvaraa, mitä mä puen päälle? Kaikki näyttää ihan huonolta. Nykypäivänä hyvin yleinen tapahtuma, että tytöt postailee jotain kuvia, vaikka Facebookiin tai Ask.fm, Twitteriin, Instagramiin. Mutta tätä tapahtui eniten silloin, kun mä olin IRC-galleriassa. Tästä on jo aikaa, mutta mä tiedän, että tätä tapahtuu edelleen. Siis se on ihan sama, mikä sosiaalinen media niistä tapahtuu. Postataan kuva ja kirjoitetaan siihen vittu väliaikainen. Mitä? Jörke on väliaikaisissa kuvissa, siis anteeksi. Mitä? Miksi te laitatte väliaikaisen kuvan? Miksi te et voi laittaa pysyvää kuvaa? Siis kenenkään ei tarvitse, jos se on väliaikainen, se on syystäkin väliaikainen. Todennäköisesti, koska se on sun mielestä huono. Sä et näytä niin hyvältä tai edustavalta siinä, mutta sun on ollut pakko laittaa se. Ja se vielä sanoo kaikille, hei huom, väliaikainen, katsotte tätä kuvaa vaan viikon, sit mä otan paljon paremman kuvan tähän tilalle. Siinä ei ole vittu mitään järkeä. Mä oon yrittänyt sulatella tätä asiaa niin kauan kuin mä muistan, mutta mä en ole koskaan saanut vastausta. Mikä on helvetti soikoon näiden väliaikainen kuvien idea? Mä en ole oikeesti koskaan ymmärtänyt sitä. Jos se vanha kuva oli hyvä, mutta te haluatte jotain uutta sinne, niin te laitatte jonkun vähän huonomman kuvan, että sit voidaan ensi viikolla laittaa se uusi kuva tilalle. Laitetaan nyt väliaikaisesti jotain, että jengi ei niinku kyllästy tähän mun kuvaan. Mitä? Ja parasta on se, että ne väliaikainen kuvat, kun te katsotte niitä päiväyksiä, niin ne on yleensä puoli vuotta vanhoja. Ne ei edes koskaan häviä mihinkään, koska kaikki laittaa sinne nätti mru, ot ig, sydän, kis, jee. What? Ja sitten ne
kun aamuisin jotkut laittaa niitä kuvia, tai päivällä, tai ihan milloin tahansa. Ja ne hashtagit kertoo, kuinka se on niin nolo, no makeup, luonnollinen, ruma, ugly, huora, vittu ruma ämmä. Siis mitä? Mä en ymmärrä sitä. Siis jengi vähättelee itsensä niin paljon sosiaalisessa mediassa. Ne laittaa varsinkin Instagram, lol, nolokuva, ugly as fuck, oksennut, Mistä laitatte semmosia kuvia, että ette ole tyytyväisiä siihen itse? Kukaan ei pakota laittaa joka päivä sitä kuvaa, kun se on just aamun se ensimmäinen kuva. Olen täällä peiton välissä. Ugly as fuck. Mitä? Tätä mä en ymmärrä tytöissä. Ei jätkätkään laita silleen. Ottaa sixpackista. Mä otan mun onepackista kuvaa. Ugly. Kaljamaha. Läskimaha. Ei mulla mitään tarvetta laittaa sellaisia kuvia. Miten se on niin tärkeää tytöille tai naispuolisille henkilöille laittaa itsestään kuvia, jotka on ihan hirveitä. Tää menee samaan kategoriaan kuin tää väliaikainen. Mut silti ne on pysyviä. Ugly. Mut siellä se on. Siellä se on. 5 viikon jälkeen. Siellä se on. Mitä? Jatketaan vielä ulkonäköteemalla. Siis tytöt, jotka postaa itsestään kuvia, just lannistaa itteensä. Olen ruma, läski, Ne on pelkkiä likejen ja fucking kehujen metsästystä. Siis 95% näistä tapauksista, missä ihmiset laittaa ugly, läski, ruma, blablabla, mitä tahansa negatiivista ne itsestään keksiikin. Ja ne on ihan helvetin hyvän näköisiä. Siis ne on kauniita nuoria naisia tai vaikka vanhoja naisia. Ihan ne on käsittämättömän hyvän näköisiä. Ja ne itse tietää sen. Ne laittaa niitä kuvia, että kaikki laittaa se, että lol, älä viitti, että on täydellinen, täykky, Ja siis ne on ihan siis hävyttömän hyvän näköisiä, mä sanon suoraan. Niin monet kerrat, siis oikeasti 95, varmaan 99% kerroista, kun mä näen tuollaisen kuvan, missä ihmiset lannistaa ja mollaa itseään, niin ne on oikeasti ihan käsittämättömän hyvän näköisiä. Se on ihan fucking perseestä. Naiset, hei, rotia tähän touhuun. Kattokaa ittenne peilistä. Te olette oikeasti hyvän näköisiä. Älkää kirjoittako sinne, että ruma. Kun te ette kuitenkaan oo sitä. Se on säälittävää. Ihan oikeesti. Viimeisenä, mutta ei vähäisempänä. Kysy tytöltä, että hei, voitko lähteä mukaan kauppaan? Mä en mennä yksin. Tai lähde mun messiin johonkin, kahville, leffaan, syömään, ihan mitä tahansa. Tyttö kysyy, että okei, milloin? No, vaikka puolen tunnin päästä. Ei pysty. Mulla on tukka ihan sekaisin. En voi lähteä. Mä en ole laittautunut. Vittu. Mikä on ärsyttävämpää kuin se, kun tytöt on silleen, 30 minuuttia se ei riitä mihinkään, mitä mä en tehdä? Siis ne on täysissä pukeissa, ne on meikannut itsensä aamulla muutenkin valmiiksi, kun ne on käynyt koulussa tai töissä tai ihan missä tahansa. Mutta silti kun ollaan tultu kotiin ja ollaan vaan oltu ja siis onhan se tukka mennyt ihan huonosti siinä ajassa, kun sä oot sen 2 tuntia istunut himassa ja syönyt sitä pastaa ja tehnyt jotain. Kattonut YouTube-videoita, tukka on huonosti, 30 minuuttia ei riitä siihen. Miten niin ei? Miten voi olla siinä laittautuessa, miten sä saat kulumaan siinä laittautuessa joku tunnin? Ja siis fakta on yleensä se, että tästä taas pätee toi äskeinen kohta. Eli mitä todennäköisimmin, sä näytät ihan törkeen hyvältä, just sellaisena kuin sä oot. Mut ei, sä vähättelet, jostain kumman syystä sä oot sitä mieltä, että ei, mun tukka on siis kuin harakan pesä ja siis en mä voi lähteä mihinkään. Mitä? Tästä tuli ihan oikeesti hiki. Kiitos, että katsoitte. Kirjoittakaa tonne jätkät, mitkä on teidän mielestä niitä ärsyttäviä juttuja tytöistä, ärsyttäviä asioita, mitä naiset tekee. Ja sama tytöt kautta naiset, kirjoittakaa jätkistä tai kirjoittakaa toisistanne. Olisi kiva kuulla. Toivottavasti tykkäsitte videosta ja älkää ottako itseenne. Tää ei yleisty. Mä en halua yleistä. Tää ei ole kaikkien kohdalla todellakaan näin. Mutta siis osa näistä kohdista kohtaa niin monta tyyppiä, että jos te löysitte ittenne, niin muuttakaa itsenne ja olkaa vähän avoimempia ja älkää olko niin kriittisiä itseänne kohtaan. Ei muuta kuin ensi video. Se on moi!